Pekka Hokkanen, maakuntavaltuusto on tehnyt päätöksen ja sinut valittiin maakuntajohtajaksi. Miltä tuntuu? No kiitos. Kyllä nyt tuntuu hyvältä. Olen syvästi kiitollinen tästä luottamuksesta ja lähden suurella motivaatiolla ja palolla tähän tehtävään. Olen toki jo hoitanut sitä sijaisena jonkun aikaa ja tiedän mihin ryhdyn ja tällä Keski-Suomen liiton joukkueella on hieno tähän yhteiseen asiaan tarttua. Maakuntavaltuusto oli yksimielinen tässä valinnassa. Mitä ajatuksia se herättää sinussa? No, olen toki hyvin nöyrä tämän laajan luottamuksen edessä ja se on tietysti jopa hiukan poikkeuksellista, että niin arviointiryhmä, maakuntahallitus kuin maakuntavaltuustokin, kaikki olivat yksimielisiä. Tämä antaa parhaan mahdollisen pohjan lähteä tähän työhön kehittämään koko Keski-Suomea. Millaisia asioita on juuri nyt maakuntajohtajan pöydällä? Kyllä maakuntajohtajankin pöydän täyttää tällä hetkellä tämä meidän maakuntastrategiakokonaisuus, jossa me maakuntasuunnitelman, maakuntaohjelman ja maakuntakaavan äärellä olemme. Ja toinen tärkeä asiakokonaisuus on meidän ajankohtaiset tärkeät edunvalvontatehtävät. Millaisen tunnelmin ja ajatuksen katsot Keski-Suomen tulevaisuutta? Katson hyvin luottavaisin ja positiivisin tunnelmiin. Meillä on mainio menestysresepti tässä aluekehittämisessä. Me katsomme asioita hyvin kokonaisvaltaisesti, tulevaisuusorientoituneesti. Ja mikä tärkeintä, täällä Keski-Suomessa me teemme tätä tärkeää työtä yhdessä.